Räi, räi, rapatai, räi, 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 räi. Polkka soi, kansa siellä karkeloi. Jos kesän 2015 Siilifolk oli yhtä juhlaa, niin nyt vuoden 2016 heinäkuussa on sitten varaa irrotella ihan kunnolla. Festivaalin teemana kun on näet sen riemulla. Ihan samassa hengessä kuin suomalaisella kansan tanssilla, joka tänä vuonna hyppää 150-vuotisjuhliaan. Tanssiksi pannaan Siilifolkissakin jokaisena 6 päivänä, milloin pienemmällä, milloin isommalla porukalla, mutta aina tasosta tinkimättä. Kuten aina ennenkin, Siilifolk haluaa tarjota vierailleen parasta maasta ja maakunnasta. 6. Siilifolk polkaistaan käyntiin heti aamusta maanantaina heinäkuun 4. päivänä ja päätetään illalla lauantaina 9. päivänä. Viikkoon mahtuu paljon. Käydään idässä, käydään lännessä, heittäydytään nuoriksi, mutta vaivutaan välillä myös lepäämään menneiden aikojen kaihoisissa tunnelmissa ja välillä muistetaan käydä myös kirkossa. Savolainen kansankulttuuri tarjoaa Siilifolkissa parasta, mutta ei auta moittia vieraitakaan. Erinomaisen hyviä ovat hekin. Ulkomaiset tanssivat vieraat tulevat kuohuvasta ja värikkäästä Latviasta. Siilifolkin valkoisessa 1000 neliön huvimajassa riittää tilaa tuhansille olla mukana yleisessä ja yhtäläisessä ilonpidossa tai sitten nauttia kupposesta kahvia. Siilifolkin päivittäiset ohjelmat ja muut kuulumiset voit käydä tutkailemassa verkossa osoitteessa www.siilifolk.com. Riemuittaa ja iloittaa yhdessä, eikä itketä muuta kuin ilosta. Teltassa tavataan.